Mä luulen, että me teidän kanssa aloitetaan aika lailla semmoisesta niin sanotuista perusvillasukista. Miksikä näitä nyt teissä on? Onko nämä puikot vai mitkä nämä nyt on? No ne on puikot. Sanoit tuossa ennen biisiä, että otetaan puikko käteen, niin me otetaan niitä 5. Siitä ei ollut mitään puhetta. Meitä mä oon sitoutunut 2. Hiljaa ja ota 5 puikkoa. Meillä on täällä siis tinni alkoholisoitunut täti täällä, joka asuu täällä siis täällä studiossa, niin hänen ääni saattaa kuulua, hän uutelee tuolta taustalta. Mutta meillä on siis täällä myös ihan niin kuin asiantuntijavieras, eli Salovaaran Reija tuolta Marttaliitosta. Hän on siellä kansalaistoiminnan johtaja ja johtaa tänään meitä kohti villasukkia. Sitten me lähdetään luomaan silmukoita ja otetaan ensin siitä langasta aika pitkä pätkä, koska sitten sitä menee niin kuin siihen luomiseen. Ai käsien väli. Mä en ota ihan niin paljon, mä en haukkaan. Ja sitten me tehdään tänne yksi lenkki. Mihin ihan kohtaan? Siis sinne keskelle? Sinne keskelle. Joo. Alhaalta ja haetaan se ylälanka, eli sieltä etusormen puolella oleva lanka. Ja vedetään tuolta lenkistä ja peukalolla kiristät sen. Tajusin, kato! Joo, mistä sä otit kiinni? Näin. Onko se näin päin? Täältä ulkokautta. Noin. Näin ja näin. Mä oon vasenkätinen, niin miten nyt näkisit, että kummalla mun kannattaa lähteä tätä nyt niin kuin ylipäätään tekemään? Onko sillä merkitystä? Oi, tää ei tullut puheeksi etukäteen, että sä oot vasenkätinen, koska enhän mä vasenkätisesti osaa ehkä sua niin hyvin opettaa. Mm. Muistatko sä yhtään, kun sä oot joskus aikaisemmin neulonut, että miten sä teit silloin? En. Eli yhteensä 4. 52 silmukkaa, eli sit kun sulla on 5. ekalla puikolla 13 noita, niin sitten rupeat tekemään toiselle. Eli tinnillä lähti hyvin tämä silmukoiden luominen liikkeelle. 7. Mä tuun Juuso sun luokse, niin mä näytän. Joo, mä laitan hei tosta yhden biisin soimaan, niin mä pystyn keskittymään tähän näin. Tinni, joo, ei sun tarvitse laskea niitä ääneen. Me kyllä nähdään, että sä saat niitä tehtyä siinä. Että. Otetaan Alo Helsingin Tuntematon tähän väliin ja mä yritän saada tota nyt tästä jostain 11. puikosta kiinni. Joo. Tinnillä on 3. puikolle jo tuolta. Silmukoiden luominen meneillään. No niin, sitä ei kannata hei liikaa sit kehua, kato, kun sillä nousee hattu ja sitten se menee pieleen. Ihan mä annan vaan vinkkinä, kun mä tunnen Tinnin niin hyvin. Niin. Tämähän voi olla tietysti, että tämä on yksi niistä asioista, mitä vasenkätistä ei vaan yksinkertaisesti pysty tekemään. Haluatko sä, että mä kokeilen tehdä vasemman lyhyet, onko se niin vaikeeta?